Joo, joo. Fuerteventuran Tadesse tulee ulos sisätiloista. Oho, aika kylmä on -15. Ohjelmassa olisi reipasta juoksua. Päätin, että menen matolle vetämään reippaan tällä kertaa. Se on toi Levelin kuntosali parin kilsan päässä, niin menen hölkotteleen sinne ja sitten rupeen rankomaan siellä. Rötväjä lähtee. Oikein kiva, kun satelliittikin löytyisi. Kyllähän se pitää saada tarkka mitta. No eikä se kohta löydy. Eri kellolla. Tää on tää 9.45. Se ottaa paremmin tän Strydin jalkapodin kuin tää 9.55 kello. Niin kahta Forerunner Garminin kelloa käytän senkin takia. Nättiä on kyllä. Aurinko paistelee. Tuulla mollottaa. Käden on tuossa suunnassa. Lähetään juokseen. Level kuntosali. Puhelimessa avaa portti. Avaa ovi. Ominaisuus. Ulko-ovi. Tervetuloa sisään. Leivästä. 44 minuuttia meni aikaa. Vähän eri kuvakulmia. Todi eiköhän kuvailut tullut siinä. Laitat kiinni ja kotiaan verryttelemään sitten seuraavaksi. Mistä sitä sammuu? Tuosta näppäimistä. Tunnin verran täällä. Yhteensä noin 15 kilometriä tuli Levelin kuntosalilla. Täällä on tämän näköistä. Ihan ok matot on. Kyllä meikäläisillä ainakin on riittävästi vauhtia. En tiedä kuinka kovaa noilla pääsis, mutta ihan riittävästi kuitenkin. Sitten vaan kotia ja syömään. Jalassa oli Asics Meta Speed Guide
Tempo Running Storesta Tomi Kannolta. Siitä saa hyviä kenkiä. Aina mainos sinne suuntaan. Joo, pakkaseen tänne. Ehkä 14-15 pakkasta tällä hetkellä. Pitäisi olisi voinut sitten reipastakin juosta, mutta oli tämmönen ilmanen tutustumiskäynti levelille, niin löysin sen netistä, ajattelin käyttää. Reippaan puolella pysyin tuossa juoksun aikana alle 160 sykkeitä. Sitten 4 minuutista 3,5 vähän kiihdyttelin. Vieressä oli joku toinen siinä juoksemassa matolla, niin ei oikein vittinut tai kehdannut sitten kuvata sen enempää omaa juoksua. Tänään sitten tonne hipposalille katsomaan noita hallitonneja. Vaajakosken kuuhun järjestämiä. Itekin piti siellä juosta, mutta sen toi polvi on nyt vaivannut sen verran. Meidän magneettikuva, että halli käy siellä juoksematta. Ja samoin noin vetskujen SM-hallit sitten tästä viikon päästä, niin jää kans juoksematta suosiolla. Panostetaan tuohon kevääseen noin muuten ja toi polvi tulisi kuntoon. Koko kortisonilla tai jollakin muulla levolla, että magneettikuvaa meidän. Tää Tero Ylikyyn, joka leikkasi mun vasemman polven, niin tutkii sitten sitä oikeeta ja selvitellään, että mikä siinä on tilanne. On aika upea keli kyllä. Näkyy kamerallekin, että tällaista tää leveli parkkipaikalla. Mennään jo kotia. Sille saa 2 kilsaa loppuverkkaa vielä. Ai niin, ja kuvataan ehkä vielä tuota hallilta, ettei sanota vielä morjesta. Siellä lähtee tonnin juoksija. Sinne lähti yksi erä. Jami kärjessä. Täällä menee. Hyvä Tero! Hyvä Tero! Rutta! 3:10 tuli mestari. Liami 3:15 oli tavoitteena. Ei ihan mene siihen. 3:32. Terokin tuli sieltä. 3:50. 3:50 meni tonne, joo. Hyvä. 3:11, siinä oli toinen erä. Vielä on Harri Kokkanen 3:20. Kyllä mä tuun. Mä oon täällä näin. Viivalle voit tulla kumminkin. Raunalappi kuuluu paikalla ja sitten Hyvä! Hyvä! 2:42. Joo, hyvä. Hyvä.
Hyvä Jukka! Hyvä, hyvä! Tulee! Hyvä! Suomen ennätys tuli Eskelisen Jukalla, en tiedä onko 50 sarjan vai? Eskelisen Jukka 2.55. Joo, Suomen ennätys. Kuitenkin. Kiitoksia vaan coachille. On mukava painaa tällaisessa kunnossa ja tollaisten ohjelmien jälkeen siis Arjo coachin. Oho, tätä ei jostain ole kyllä painaa. Suomen ennätyksestä. Läksi olkoon. Kiitos.